Mikä Johannes? Tästä näistä tulee lyhyt, niin teidän pitää tehdä duunia, hei! Mikä Johannes ei duuni? Hei, mikä? Vielä on hyvä. Kato, hei! Moro! Hei, Kanu! Paine! Moro! Hei, selkä! Poste. Pitäkää tiiminä vaan! Anna pieni! Mennään liikkuu oikein! Ako!
tuossa! Mennä toi! Malttia, pelatkaa helpolla! Sillä on hyvä potku, niin voit välillä lähteä jo noissaan. Joo, tänne tulee, Juho, tänne tulee. Aloit teitä tossa jää. Lähellä. Varo. Nyt mennään. Vielä sininen, loistavaa! Väsininen, uuttavaa! Keskelle! Johannes! Meillä on minkä keskellä! Jussi! Kato vähän! Kajanne! Vapaana siellä. Kaatukaa se maali eestä kanssa yksi hei. Tapana.
Siis se oli niin... Siis joo, siis se oli halva. Rakennetaan seuraava. Hei, joka oli Anttila jälkeen. Jätkä! Anttila varmaan menee hakemaan. Ale! Anttila varmaan menee. Mennään, mennään! Vielä, vielä! Come on, noin! Hyvä! Suunta, suunta! Raihdumaan nees! Moro! Paljon se on. Moro! Jetsu, jykkää! Alaspäin, alaspäin, yksi! Iso apu, ei ole iso. Hei! Hei! Sikaa maa sitä tulee. Tulee jo! Kääntö! Tulonen! Justus, justus! Juho, Juho, käännä taas yks. Reilu oikein. Nice! Alaspäin Jussi kanssa ei duuni. Ei oo kylläkään niinku... Sami, varo! Hei, hei, Alivase! Vastapaikasta! Nosto! Kierrätä Ivoni!
Nosta Iveri, nosta! Mikä lippu on se? Kautta on pois. Sami Lahti. Suoja, suoja. Vetäydy, ei tulla, vetäydy, vetäydy, patsi pallo koko ajan. Nosta, nosta. Rustu, patsi pallo. Tuu vasten, tuu vasten. Tämä on nyt jätkä. Täällä Edu, lähelle Edua. Thank you.
Vittu mitä Vittu!
Hei, tuokkeen, Ota kato! Okei. Ali, heti lähentää! Ali, heti lähentää! Oni, stay in the middle, Hei, easy! Kolme! Ai, saatana! Ai, no, Valmari,
Pakos, jää jatkaa vaan. Efe! Juhoset kiinni! Keskelle vamoottelu! Hyvä! Otte todella alle jäkkiä! Ja ei se sit tähän! Keskelle tulee tilaan! Erilaista vireettä. Joo. Niin. Ei mä katoa vaan. Vale. Ei koodena, nyt mennään kohti, koska helvetin kohti, come on, yhdessä. Tule noin. Hereillä, hei. Pallolle sitten punainen, hei. Nyt kun tulee siihen pitkä palli, joku vittu juoksee. Hyppää. Ahako! Vesi. Otti. Yeah.
Hyvä Jussi, hyvä Sininen!
Kato! Läpää juttu! Kuhun! Hei! Tulee aina sun! Haasta! Mene vaan! Mene vaan jykkä perään! Hei! Ei mitään, se oli hyvä, Toista mä oon aina valmistunut. Epe, tää on liian kaukaa, sori. Tilanne. Kyrki maali! Edu, maaliako? Takakulma. Maaville punainen! Maali edu! Onko tuo omaa paikkaa? Oikein pois! Nosta koko pakka sitten he! Porrasta! Mä oon sinne! Varo!
Tuli,
Eikö se vanha sääntö tommonen niinku tyhmät laput? Sitä kohtalaa on se toive jo. Se kiivi. Se saas käydä virossa jatkuvasti niinku. Niin kun ei se miksikään muutu. Tää on ainakin hyvä tulo. Edu! Mä kokeilen Efe! Ale! Yhdessä on vittu. Ale! Vittu! Mikä toi? Vettu loppu! Kiertä vaan! Hyvä oli! Mee just nyt! Vääntää! Joki pallo! Tiukasti hei! Efe selkä siinä sun Efe! Johannes kato lyhyt! Hyvä Johannes! Palataan! Vetäydy! Vetäydy! Meijaa meijaa hei! Palkka ylöspäin ylöspäin! Hei! Mitä he tottavat?
Miten tänne on? Miten tänne on? Tuohan! Jacki! Pus! Otetaan sininen ensin. Edu! Kuka pus? Aspos! Ottaa oikein laitaan! Lasse tulee siihen moottorin vierelle! Oli tää kaksi viihdympiä, paljon duunia. Kaksi pitoa. Näissä kolme ja heti ylöspäin. Ole hyvä. 25 ja 10. Kauki! Älä vielä, älä. Tää on perkele, ettei pitkäaikaan pelannut kaveri. Sillä on hirveen hinku kentällä. Varmaan joo, en mä sitä oppaa. Hyvä, ole hyvä. Kiitos. Temppiä perin. Tää loppui jalat näin viimeisestä vaan. Epeille yritin. Anna kortti! Mennä ne! Mieste! Jäi tiukkaa, tiukkaa nyt tänne! Niin, mä katsoin samaa, että joutuu katsoin vittu vaan kuolta. Mutta sitten kun tuolla tekee vaan ihan hyvin, mutta alamäkeen tulee. Ei ulos tänne. Niin, ei tulos mennä oikealle välille. Tuolta on mahdotonta. En usko, että maailmasta löytyy niistä. Kyllähän se voittaa. Kyllähän se voittaa näistä. Se on kyllä. Ihan vapaana. Mutta mun mielestä se oli kyllä hyvä. Me vaan mukaan sininen! Meijä! Loistava Janne! Mitään muuta mä en toivon elänyt. Vetäydyy! Vetäydyy! Neuvonen oikein! Ota vaan oikein neuvonen! Tilanne! Odota! Johannes, malta! Malta! Johannes, malta! Malta! Odota! Meni alas! Meni alas! Jätä Iivarille se! Iivari, me vaan lävemmälle! Tänne tuli toinen! Ylöspäin! Sit hei! Johannes kanssa! Paalille! Nosta linja! Nosta! Päin! Ylös! Hei, jos hyvä! Ootko tulossa sisään? Ole! Valmiina nostaa! Ota vaan tänne, niin ei kato se koko! Joo! Otetaanko seuraavasta jo? Jukki! Jukki!
Ville! Punainen Untavo! On kilo! Hyvä Jukki! Johannes! Kuva! Kuka tulee pois? 2-2. Jykä! Yksin pohjalla! Joo. Antila kärkeen Pestin kanssa! Pohjalle Jykän kanssa. Juho, Jetsu, Mitja, kolme toppari. Anna Hansa, tulee iskeä sitten, mä tulee vähän myöhemmin. Nyt pysytte tiiviinä siinä kolme. Jukki, nyt pitää tehdä duunia alaspäin. Lipa valita. Jukka on tuolla halua. Jukka on tuolla halua. Joo, joo. Jätä. Efe, easy. Oma paikka. Ali. Kenttä. Tulee sinne pakiin.
71 pelannut. Come on, Pekki. Hyvä poika! Epe maalia kohti vaan! Kato neuvon vähän seuraa! Alaspäin, alaspäin, hei! Paine! Heitä, paine! Heitä! Mene vaan, mene Juki! Myös valtuun! Mitu kaa! Neva! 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 Asti sisälle! Asti sisälle! Kato! Vahan koo! Ei pelata Vesterillä palloa! Jäänny jo! Toni, tuu vähän taakkaan. Kokki pudottaa. Supalla, supalla! Pallo, hei, hyvä, pitää hypätä siihen! Offi! Hei, hei! Käsitä! Paine, paine! Tjöki, hei, kurva! Anna vielä! Jukka! Nosta! Epe on! Hyvä idea, punainen! Paine sinne, hei! Taistelee oikein paljon. Täällä on. Joo, tohon vaan valmi. Viile! Mikä tulee pois? 9. 9 pois ja 19. Näin. Okei, okei, okei. Vähän piti naamaa siinä välissä. Senkin kerkis pyydä. Vessi! Viimisellä perseestä. Anna, pistä kamat päälle vaan. Kiitos. Ei mitään äijä tee. Hommia vaan loppuun asti. No niin, on parempi perseä. Pyytäpä heikkyäksi. Mennään vaan vielä. Ola arkeasti. Nouse, Anto! Nouse, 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 nouse! Nyt hei! Nosta, nosta, nosta! Hei! Nosta, hei! Välistö, välistö! Vapehto! Hei, hei! Mikä? Hei, hei, hei! Se pyydä! Auta, auta, hei! Yes! Hei! Ei mitään, ei tuomari! Kokeilla! Mikä? 16. Poika kenttä. Onko tää oikein? Ootapa. Ota paita pois. Eikö älä vie?
Tsempiä. No nyt saa. Pakonna! Vitu! Vittu jo ikkiä. Mikä Jussi numero?
hyvin eri käsitys. Se oli Depry. Mikä se tuo maailman kovimmassa seuraajoukkuessa? Hyvä peli. Depry tuli jyskä pimeinen missään. Ei saako hän on? Joo, ei jaksa tehdä duunia vielä hei. Se kun koski mä pein totti pitkä. Ei, mutta tää Okay, easy. Mikä lähdettiin?
Tynnyreitä vittu. Mulla on vaan juoma tulla. Vittu kaikki haluaa olla syöttää. Sä laukunut kertaakaan. Siis se mikä meni yli, se mikä meni yli. Kuorma auto täytyy varmaan hakea. Mä saan kyllä penkit tälle. Minä olen nukkele. Teppyy. Pallo pomppas just jostain kiveestä. Oikeelle, oikeelle, come on! Pakka liikkuu mukana, hei! Voita hyppää, hyppää siihen! Mikä sun, mikä sun? Hyvä Nikko! Miks Jacki? Jacki, juokse vähän! Että päästään.